mun mielestä meillä Suomessa oli tämä sama rehellisyys, josta mä oon puhunut, että mun mielestä suomalaiset on luotettavia ja rehellisiä. Ja mä uskoisin, että sitä arvostetaan maailmalla. Että jos sä kysyisit amerikkalaiselta, niin tämä olisi tämä sama kuvaus. Suomalaisilla on tällainen maine, koska ne on tällaisia. Että se on se ehdoton vahvuus mun mielestä.